On me taas tuolla. Äpärä rekordi. Mikä se sellainen? Laita äpärä. Tuolla siellä sanoja ei käytetty minun nuoruuden. Minä en tiedä mihin tää nykyinen nuoruus on menossa. Puhtele tupakkia ja kaikenlaista kakkaa syövät. Kyllä minä sitä mämmiä itsekin maistoin joskus, mutta ei se niin herkku ollut. Se oli jostain ruissa vai mistä jutusta ne tehdään. Se on kasvaa maassa. Miettii sitä vaan leipää. Nyt sekin oli silloin, kun oli omaa maita. Nyt ne maat on myyty. Tuohan milloin se mökki kyllä vielä. Vielä, mutta sielläkin varikset huutellut. Taitaa olla semmonen aeropikkiteline. Nykyään nuoret tytöt käyvät hyppymässä semmosissa saleissa. Sitten pitää sanota, että se on aeropikkia. Minä... Se aero, sehän tarkoittaa, että tavallaan ilmassa niinku aer. Eihän... En kyllä käsitä sitäkään, mutta ilmeisesti ne sen takia sitten hyppivät siellä niin kovin. Että pysyisivät siellä aer-paikassa, eli ilmassa ja aeropikkia. Mikki varmaan sitten tarvittaa tällaista hyppymistä. Minä voisin tässä sitä harjoittaa, vaikka olen vähän vanhempi mies. Olikohan pelleily riitä tällä päivänä? Tuleeko ne poliisit jo? Mitä löydettiinko minun pinssini? Se vanhalta mieltä joku vielä suihuu. Suittua siellä tuolla tavalla kaalaa, porkla! Porkla ja siinä mennään, mitä vittua? Ei, mutta sehän on sama kameri kuin perkele mei minun pinssi. Koita nyt keppi kestää sitten, nyt tulee kyllä mättö. Top 10 tässä läpikon kymppinä. Noin toista viikkoa täällä listalla ja nousee sieltä 34. Nyt tulee tää auto, perkele! Nyt tulee turkki! Häh, samaa perkele! Se on niin! Perkele! Nyt tullu vittu! Lisääkö vittu kun mennään härkähäin? Perkele! Mitä on vittua? Missä vittu? Perkele! Tuu!
käynyt? Missä se on, saatana? Quincy! Ai tässä se on! Vittu, se on vittu aivan kivalta. Leija uskut mihin tällaisesta. Ostais vanhempia autoja. Juhannuksena tuolla. Mitäs me ottais olla Ruissalossa. Siellä oli semmosia alaikäisiä tyttöjä, niin nyt on kyllä yhtä lämmin kuin itse kanssa oli silloin. Vaikka ei sitä kyllä saa sanoa ääneen, kun oli alaikäisiä. Mutta taas minä vanha pappa, sille voi. Tämä on mukavata taas, kun pilsit kaikki. Tuolla piti vähän vedellä turpia kaverille. Mistä sitten nyt jatkais matkaa? Ja se on kuitenkin näkemättä vielä näitä paikkoja, kun ne on vähän muuttunut tässä nykyaikana. Sitten lähtis vähän kattelemaan noita vanhoja polkuja, mitä silloin meni ennen kuin rupes autot kulkemaan yleisellä teillä. Suomiesta mä oon. Kukkuu. Kättää kotona. Kukkuu minä sanoo. Kukkuu. Tää on iloinen olo. Oikein niin iloinen, että...